No niin, moi! Ja tällä kertaa ei ollakaan minkään pelin parissa, eli tosiaan tässä on mennyt aika pitkä aika, kun on tullut videota, eli siitä on noin kuukausi, vähän ylikin, että milloin tuli viime video. Joulutauolla olin tässä, että en tiedä pitäisikö jatkaa näiden videoiden tekemistä vai ei, niin ajattelin vaan kysyä teiltä, että mitä videoita mun pitäisi tehdä, jos te haluatte katsoa niitä. Koska mä en aio kuvata videoita turhaan, jos ei ihmisiä kiinnosta katsoa niitä. Elikkä saatte laittaa kommentteihin videoehdotuksia. Ja ei mulla tässä mitään muuta. Seuraavaan videoon. Se olisi moikka moi!